Tervetuloa mukaan videolle. Mun nimi on Osse ja äitienpäivän kunniaksi mä toivotan 46 eri kielellä hyvää äitienpäivää. Jos et sä vielä tilannut mun kanavaa, niin käys tilaas pikimmiten, jotta pysyt kyydissä mukana ja pääset seuraamaan mun tuleviakin videoita, jos ne kiinnostaa sua. Tässä on mun äitienpäivätervehdys teille kaikille rakkaille äideille. Happy Mother's Day! Glad Moose Dog! Gratulerer med Moose Dagen! Gledelig Moose Day! Hör det matte päivä! Snjup maderi! Gesuar diten e nenes! Snor havorma jeri ori! Sretan den maiki, chestit denna maikata, feliz dia de la madre, bon fet de me, hau oli lammaku ahine, gelukige mudahdav, selamat hari ibu, gleolige legon mairodadagaga. Ei. Gleolegon mairodagaga. Buona feste de la mamma, hahanoni mamma badiu. Oh my god. Haha nohi omedioto muchinchie kailo heppiomone nai haormeni girti tismiteras sretan machindan roya daikan pirosbe priechigu mates dienu laimingos motinos dienos alles gudes fir mamendag srekendena maikite Eyudin Bayarin Mend Kushi Amakodina Feliz Dia Dash Maish Zezlivego Dnia Matki Bon Fet de Mer La Multi Anide Zia Mamei Schönen Mutterdag Strechan Dan Maiki Stastni Den Maitiek Vesel Materinski Dan Malinta Farksada e hojvo! Sukšant man me vženej lebski kendni matek. Anneler gunun kutlu olsun. Dznem materi. Boldog anjak napjat. Dzdion mači. Čukmung njaj čuame. Hyvää äitienpäivää kaikille äideille. Ilman teitä me ei pärjättäis. Kommentoikaa taas alas, menikö kaikki aivan väärin, mitä tykkäsitte videosta, heittäkää peukkua, kommenttia. Muistakaa tilata mun kanava ehdottomasti, jos haluatte lisää nähdä kielivideoita, niin tilatkaa se kanava. Kiitos, että sä katsoit mun videon. Mun nimi on Osse. Me nähdään seuraavalla videolla. Se on Soranottos Kavliettos. Eli se on moikkaa. Mä yritin puhua kieliä, mutta ei annut mennä ihan niin kuin nappiin, mutta ei. Nähdään. Ciao, bella. Okei, moi.